Vastaan samalla tavalla kuin tähänkin asti. En ole itse ikinä ajatellut. Kulunut viikko on ollut poikkeuksellinen. Nyt on aika katsoa eteenpäin. Miltä se tuntuu, kun 34-vuotiaana tiistaina saatte valtakunnan avaimet omaan käteen? Vastaan samalla tavalla kuin tähänkin asti. En ole itse ikinä ajatellut ikäänien sukupuolta, vaan niitä asioita, joiden vuoksi olen politiikkaan lähtenyt ja niitä asioita, joiden vuoksi olemme vaaleissa luottamuksen saaneet.